Tässä harjoituksessa näytetään, miten olemassa olevaan nimikkeeseen liitetään esimerkiksi nettisivuilta tuodun komponentin geometria. Näytöllä on auki toimittajalta saatu kupumutterin 3D-malli, joka sisältää pelkän kupumutterin geometrian. Tallennetaan malli flowhun, mutta ei anneta sille uutta nimikettä. Tämä onnistuu valitsemalla yläreunan tiedostovalikko ja sieltä tallenna nimellä sekä tallenna uudeksi. Valitaan, ettei luoda dokumentille uutta nimikettä, ja annetaan dokumentille tunnus sekä täytetään arkistotiedot. Tämän jälkeen valitaan tiedostovalikosta Palauta jolloin komponentti tallentuu Flowhun. Avataan seuraavaksi Flow-selaimen puolella ja haetaan jo olemassa oleva kupumutterin nimike, johon äsken tallentamamme geometria halutaan liittää. Valitaan nimikekortin yläreunasta työkalut, liitynnät ja lisää. Viimeisimmissä objekteissa näkyy äsken lisäämämme kupumutterin malli, valitaan malli ja linkitä. Nyt 3D-malli on linkitetty nimikkeeseen. Avataan vielä G4 puolella sellainen kokoonpano muokattavaksi, johon haluamme äsken luomamme mutterin nimikkeineen lisätä. Kokoonpanoikkunassa valitaan Lisää nimike, haetaan luomamme kupumutterin nimike ja lisätään se raahaamalla kokoonpanoon. Kokoonpanon rakennepuussa näkyy nyt lisäämämme mutteri. Pieni i-kirjain osan symbolissa kertoo, että malliin liittyy nimike.